Kysymyksessäsi on 2 eri asiaa. 1. Minkä maalainen Android 13 paketti Suomen markkinoille tarkoittaa? Jos haluat alentaa Samsung Galaxy A72 puhelimen Suomen markkinoille, tarvitset Suomen markkinoille tarkoitetun firmware-paketin. Tämä firmware sisältää oikean CSC-koodin, Country Specific Code, EI, joka varmistaa, että puhelin toimii oikein Suomen operaattorien verkoissa ja saa paikalliset päivitykset. Samsung Galaxy A72 mallinumero on yleensä SMA725F. Suomen CSC-koodi Samsung-puhelimille on yleensä NE, Pohjoismaat / Nordics. Miten saat oikean paketin? 1. Sammobile tai Fria. Nämä ovat suosittuja verkkosivustoja, joista voi ladata virallisia Samsung-firmwareja. Sinun täytyy etsiä SMA725F-mallille tarkoitettu firmware, jossa CSC-koodi on NE. 2. Odin työkalu. Tarvitset tietokoneen ja Odin-nimisen ohjelmiston, jolla voit flashata eli asentaa firmwaren puhelimeen. Tämä prosessi vaatii hieman teknistä osaamista ja tarkkuutta. 3. Varmuuskopioi tietosi. Muista aina varmuuskopioida kaikki tärkeät tiedot puhelimestasi ennen firmwaren asennusta, sillä prosessi tyhjentää laitteen muistin. Tärkeää huomioitavaa. Riskit. Firmwaren asentaminen itse sisältää aina riskin, että puhelin voi vioittua, jos prosessia ei tehdä oikein. Viralliset päivitykset. Kun asennat Suomen firmwaren, puhelimesi saa jatkossa viralliset ohjelmisto- ja tietoturvapäivitykset suoraan Samsungilta Suomen markkinoille. Tuki on päättynyt. On hyvä huomioida, että Samsung Galaxy A72 virallinen käyttöjärjestelmäpäivitystuki on päättynyt Android 14. Voit silti saada tietoturvapäivityksiä. Jos et ole varma, miten firmware asennetaan, on suositeltavaa kääntyä ammattilaisen puoleen tai etsiä tarkkoja ohjeita luotettavilta foorumeilta, jotka käsittelevät Samsung-puhelinten firmware-asennuksia.